viime kerralla kaikkien aikojen supersankari palasi takaisin tänne. Ethän sinä ole supersankari. No sä et vaan tajuu, kun sä oot aina niin kateellinen. Sinä olet niin mustasukkainen minusta. Minä? En minä ole mustasukkainen. Kyllä sinä ole. Kato, niin sun naama on ihan punainen. Sä oot ihan mustasukkainen. Oot sä mustasukkainen, sä oot punasukkainen. Sä oot kyllä tommonen amatööri. Sä oot kyllä oikeastaan osaa mitään. Sä et oikeastaan osaa edes kunnioittaa ketään. Sä oot niin tunteeton paskiainen. Mikä sulle nyt tuli? Sä oot ihan niinku... No älä nyt oikeastaan yritä sanoa, että sulla taas meni pupupeksiin. Oh, sä taisit taas se on, että joku tarvitsee hermolomaa. Miksi sä tarvit hermolomaa? No, yrität sanoa, että mä oon niin täydellinen, että sä tarvit minusta hermolomaa, kun minä olen niin täydellinen. Niin. Sä oot ihan looseri, sä et edes kestä minua yhtä minuuttia, sä heti sekoat. Hitti mikä amatööri, mutta hei hyvät katsojat, aloitetaan tämänkertainen pyllymiesjakso. Pyllymies, sehän olen minä, kun minä olen niin täydellinen. Ootteks tekin kateellisia? Minä sanon, että sinä yritit raiskata minut. Mut minähän en tehnyt mitään, minä vain minä. Mutta me naiset hallitsemme täällä ja toi ei ole leikin asia. Mutta ei sillä ole mitään väliä, mitä siellä jalkojen välissä oikein on. Onhan sillä, minulla on vagina ja sen takia minä olen kaikkeuden keskipiste. Niin, mut minä olen pahoillani. Minä olen nainen ja minä olen aina oikeassa kaikissa asioissa, vaikka olisinkin väärässä. Minä olen niin täydellinen, kun minä olen nainen. Miksi pitää tehdä niin vaikee? Älä nyt viitte. Tää on vakina valtio ja sinä olet automaattisesti väärässä, kun sinä olet mies. Hei poliisi! Toi mies yritti raiskaa muut, pidättäkää se. Minä vielä näytän. Mitä sinä teet? Apua! Ei mitä sinä yrität tehdä tuolle naiselle. Raiskaaja! Raiskaaja! Olen! Hei baby! Ootko sä jääkunnassa? Lähet sä ulos? En minä halu lähteä mihinkään. Sä oot raiskaaja! Poliisi! Toikin on raiskaaja! Anteeksi, mitä? Niin. Ottakaa se kenni, se hiplas muualta kammuksesta yritin raiskaa mut. Apua, apua! Eikö se olekin hienoa, kun minulla on vakina, minä hallitsen maailmankaikkeuta. Täällä on niin yksinäistä. Onko täällä ketään? Siis ei ole. Hop hop hop, höp höp höp, nyt minä voisin tästä lähteä pienelle juoksulenkille. Ja Mars. Jos minä saan kirjoitettua itseni tuonteen ja satan, ehkä silloin minä pääsen aiheessa taakse. Pöllymies! Minä juoksen aina täällä, minä potkin sinua hanurille. Pöllymies! Ai! Minun kynsi katkees, paikki! Pöllymies! Siis ihan oikeesti.